I'm proud to introduce the woman behind Marimekko. Ja minä kotona osais ollakaan. Eikä minulla ole tuota kuuluisaa rouvaviettiä. Työnteko on hauskaa, suosittelen. No nyt kun mä katon sua, niin sä et kyllä muistuta noin fyysisesti Armia. Hänhän lihoo ja paisuu sitten vähän vanhemmilla päivillään. Tää ei ole näköispatsas. Naiset seisoskelevat käytävällä, polttavat tupakkaa ja juoruavat. Siitäkö niille maksetaan? Suurista tuloistaan huolimatta Armi elää yli varojensa. Ilman häntä Marimekko ei elä. Eikö se ole päinvastoin, johon Marimekko Armi ei elä? Mä en usko, että Armi oli oikeasti näin epätoivoinen. Ei se halunnut kuolla. Se halusi kostaa, näpäyttää Viljoa. Saanko mä kokeilla uudestaan? Ota uudestaan. Hello, darlings! Sä oot kateellinen siitä, että nainen pärjää paremmin. Noniin. Se on musta ihmeellinen ihminen. Nyt me ei enää oteta. Yrittävät ajaa minut ulos Marimekosta. Kaikki on nyt yhden kortin varassa. Miksi tässä näytelmässä ei ole mitään runollisuutta? Pukekaa minut.